No niin, morjesta rakkaat konkelot. Nyt ollaan täällä live-lähetyksessä ja reilun 10 asteen pakkasessa ulkona tehdään, tai ulkovarastossa. Husqvarnan kaasarin vaihto. Tuolla on vaihtokaasari, tässä on husse. Työkalut on taas mallia Ikea, Tokmanni ja tee se itse. Katsotaan mitä tästä tullaan. Eli kaasarin vaihto, projektihan alkaa. Ensimmäisenä totta kai sahan puhistamisella. Paineilmalla on puhistettu. Sen jälkeen otetaan ilmanputsari irti. Todetaan, että tämäkin voidaan puhistaa. Ilmanputsari kotelo on märkä. Joo. Eli ilmanputsari pois. Sen jälkeen tempastaan tuosta tuo ryyppy kautta sammutin. Tasapäällä lähtee helposti. Otetaan vaan ruuvi pois ja yritetään pitää se jonkinnäköisessä säilössä. Joo, ja tästä katsotaan tosiaan, että ryyppy vipu menee tuonne sisään. Ja eikä tässä muuten ole mitään. Vetää suoraan ulos vuo. Suoraan ulos, niin siinä on osa irti. Seuraava homma onkin sitten kaasukahvan irrotus. Eli kaasu tästä linkistä poikkeen. Ja siellä vasten täällä alhaalla on hyvin pieni nappula, joka pitää ruuvimessillä nostaa ylös. Noin, se napsahti helposti. Se on nostettu ylös. Noin, sitten vähän käännetään sahaa ja siinä se on irti. Ja tämä voidaan nyt niinku pyörittää täältä tämmönen musta osa poikkeen. Ja siinä on niinku sitten itse linkki. Bensaletkut. Ja nyt on sitten seuraava, kun on linkit irti. Eli tää kaasu on irrotettu. Niin nyt otetaan nämä kolme kuusiokoloa täältä poikkeen. Eli kaikkein hankali on täällä alareunassa. Et tämän ottamiseen on tosiaan, niin joutuu vähän jo sorminäppäryyttä. Eli tässä olisi hyvä semmonen pitkävartinen T-avain. Ei ole, niin käytän normaali 4-millistä avainta. No niin, eli nyt on tapeltu tuosta, tuolta ja tuolta pultit pois. Tämä on kaikkein vaikein oli tällä kertaa. Hyvä. Niin seuraavaksi on, että tämä koko paketti höplöttää nyt tässä paikallaan. Niin ainoa kohta, mistä se on kiinni enää, niin on tässä kumitötterön alla. Eli tuosta luikautetaan tuo tappi pois täältä kumitötteröstä ja sen jälkeen saadaan tämä koko linkitsi nostettua. Tai tämä ilmanottokanava pois tästä kaasarin eistä. Eli tuosta kumityyny alta lupsautetaan tuo tappi poikkeen, jonka jälkeen otetaan primeripumppu. Saadaan antaa nyt nousemaan täältä paketistaan pois. Bensaletku vähän irti. Bensaletku on muuten märkä. Noin. Vetää sivulle päin ja kääntö. Näin. Otetaan irti ja katsotaan. Eli tuolla alaletku sitten on, täällä on sähköt tuolla, niin siirretään tälleen vaan sivulle päin tämä. Ja tosiaan samalla voidaan tarkastaa sitten letkujen kunto, kun tää on tässä irti. Sikäli mikäli, jos olisi silmälasit mukana. Enhän minä näe näistä mitään. No niin, ja tälle kun äkikseltään päällisenpäin katsoo, niin
kyllä tää kaasari on aika puhistuksen tarpeessakin. Eli nythän myö napsautetaan se tuosta klipsistä irti, niin sen pitäisi antautua tästä kurkkuosiosta. Mutta se jäähän nähtäväksi, onko se oikeasti niin helppo. Joo, eli tuossa on musta klipsi. Se aukesi siitä ja pieni nykäisy. Niin kaasari on ulkona. Alempi pensaletku töröttää tiellä. Eli tuo pitää tuolta nupluttaa tuo pensaletku tieltä irti. Täältä. Noin. Noin. Ja siinä on pensaletku. Joo. Kurkkuun. Ja tänne en lähde liikuttamaan millään tavalla nyt. Jätetään se kokonaan huomioimatta. Mutta tässä on niin kuin nyt. Tässä on kaasaripaketti. Alkuperäinen. On päässyt vähän paskaatummaa. Mutta nyt vaihdetaan tämän tilalle tämä vaihto-osa. Eli ei muuta kuin alempi pensaletku tilalle. Tuo vaihdetaan tänne. Ja laitetaan takaisin paikalle. Ja katsotaan, onko yhtä helppo laittaa tämä uusi tuohon kuin entinen ottaa pois. No niin, eli nyt on tarkastettu pensaletku. Se oli ehjä, pieniä nirhaumia on täällä. Eli vaihtoon menee tuo seuraavalla kerralla. Sitten laitettu bensatankilta tuleva letku tuonne alahantuukiin. Linkitsi, eli kaasukahva tuo on tuossa paikallaan pikkuhiljaa. Ja sittenpä ei muuta kuin laitetaan kaasari tänne paikalleen. Ja niksnaks, se on siinä. Se pasahtaa, että heilahtaa heti. Kanaviston paikalle laitto. Me katon pyyhkäsen vaan pinnat kaikki tasaiseksi, että ei mene siellä mitään. Laitan tämän alemman letkun alempaa hantuukkiin. Tässä onkin vähän sitten. Tässä on hyvä, kun on oikein pienet sormet. Oikein pienet gynekologisormet, niin se onnistuu paljon paremmin. Ylempi letku tulee tuonne, mutta me laitan ensiksi tuon alemman. Sikäli mikäli saamme tästä käännettyyn sen. Tuonne primeripumpulle. Noin. Ja ylempi letku tuohon paikalle. Noinikkaaseen. Sitten noin. Työnnetään primeripumppu reikäänsä. Ajetaan tämä kotelo tänne, vikutellaan tänne alas. Laitetaan tämä tappi takaisin kumireikään. Noinikkaaseen. Näin, ja painetaan paketti sitä myöten sisään, että se klipsi, tässä päällä oleva klipsi menee paikalleen tämä. Eli tuolla on ensimmäinen klipsi kaasarille, toinen klipsi on tuossa reijän kohdalla ja jalka kumityynnyyn ja primeripumppu paikalle. Näin sitten testataan, että kaikki letkut on tapeissaan. Ja eiköhän se siinä. Tuo pitää tarkastaa vielä kunnolla. Käydään lamppu hakemassa. Sittenhän se olisi muuta kuin ne pirulliset ruuvit laittaa paikalleen. Ja sen jälkeen taas se linkki tähän. Ja silloinhan se olisi
sitä myöten selvä. Joo. Hyvä. Ei kun ruvetaan kassaamaan. No niin, eli nyt on laitettu pultit 3 kappaletta paikalleen. 1, 2 ja 3. Ja katsottu, että kaasari on napakasti paikallaan. Niin sen jälkeen laitetaan tuo linkitsi paikalle. Eli tämä mötikkä pujotetaan tuosta noinikkaaseen. Taivutetaan tuonne kahva sisään. Ja painetaan paikalle. Naks. Ja homma liikkuu, niin kuin pitääkin. Sitten vielä tehdään lopputarkastusta, kun nyt on tällä kertaa lamppu haettu, niin tarkastetaan letkut ja napsutetaan ne omille paikoilleen. Tarkastetaan, että kaikki on kohdallaan, liikkuu. Ja ei muuta kuin seuraava osio, eli ryyppy kautta sammutus, nappi omalla ruuvillaan paikalleen tuohon. Alkaa olemaan siinä vaiheessa jo jäässä sormet, että pyörittely ei ole enää mukavaa. Eli suosittelen ehdottomasti tekemään lämpimässä näitä sahankorjaushommia, jos vaan ikinä mahdollista. Eli esimerkiksi jos sattuu rouva olemaan kaupungilla, niin silloin äkkiä siinä vaiheessa sahaa pöydälle, vähän sanomalehteen alle ja ei kun säätämään. Eli sahassa L- ja H-ruuvit niin oli 2 kierroksella nyt perusasetus, niin lähdetään katsomaan tuonne ulos. Vetästään käyntiin, että mitä se näyttää ja miltä se kuulostaa. Eli uudella kaasarilla, eli vaihdettu kaasari, ensimmäinen testi, katsotaan miltä se maistuu. Eli vedetään ylös, tuo me unohin kokonaan. Mulla on niin jäässä sormet, että en pysty edes pumppaamaan primeria. 1, 2. Aina oli pensaletkut tyhjiä. Ai vitsi, kun on jäässä sormet. Joo, hyvä. Tuot käyntiin noin. Jotenkin kuulostaa, että ei oo. On pensalinjat. No niin, nyt taas pensu. Testataan. On kylmä. Vähän yrittää. On vielä linjat niin tyhjänä pensasta, että nyt on primeripumppu täynnä.
Joo, eli saha toimii, nyt vaan alkaa se säätäminen. Ja säätäminen ei ole ikinä ollut minun vahva laji. Eli nyt pitäisi tietää, että kumpaa suuntaan säättää. Mutta joka tapauksessa niin ainakin vaikuttaa, että saapi vähän liikaa on tällä hetkellä syöttöä tuossa. Mutta. Laittoin lerppaa vähän liian ravakasti kiinni. Tähän se 2,5, mitkä oli ne tehasasetukset. Joo, ei se mitään. Tyhjä käynti vaan vielä säätää pienemmälle, se on tosi kovalla. Mut näyttää siltä, että tällä päästään nyt sahaamaan ja testaamaan, että vieläkö se kävi vouvaamaan ja buuaamaan. Että oliko kaasarissa vika vai jatketaanko via ehtimistä. Hyvä, mutta ei se mitään. Osasin tehdä tämän. Jos minä osaan, niin kyllä työkin osaatte. Mahtava homma. No niin, otetaanpa vielä puuhun ajetaan testi, että lähteekö se vouvaamaan vai saatiinko korjattuun tuolla kaasarin vaiholla. Tuohon. Nää risut pitäisi kyllä minun raivata pois ehdottomasti täältä. Vähän potkii näitä risut. Tää ei oo hyvä. Näihin ei huita kuattu ennen montakin. Joo. Laitetaan testi. Ah!
Pakoputki ei oo kiinni. Pitäisköhän laittaa tuo pultit kiinni tähän, niin varmaan olisi parempi. Joo. Pakoputken irtoamiseen päättyy tää testi, mutta tästä jatketaan seuraavalla videolla. Morjes!